paitsi saksalainen sanoo kans kanssa, se sanoo oselot. Mennään iso tietä eikä... Voi vittu, mä jäin kiinni tähän satana autoon. Kalle kuulla kaskelotti. I want to get out of here. Get me out of here, Babushka! Babushka! God damn! Mä vedän lippaa täällä randomille porukalle. Mä jäin tota tähän autoon taas vangiksi vaihteeks. Jäitkö? No jäin. Lokkaa ulos. Ja takas. Siis lyöllä. Sen pitäis ehkä toimii. Nellä. No, we have to stay 5 minutes. Viis, mihin saa? No, well, that's okay. I'm not in a hurry. Täällä on auto tien varressa. Sportti hatchback. Ihan vitu no sama. Ei oo ihan niin vitu sama. Oida, oida. Mulla meni mun auto. Joku ajoi Babushka ylitteet heilahti. Ottakaa siltä aseet. Kaikki menee kyllä. Huomasitteks te muuten, että kun kaveri on maassa, niin siihen inventoriin pääsee käsiksi? Pääseekö? Juu. Kuka siinä? Jaa, mä otankin sitten oman aseeni reppuun. Sama här. Kuka siinä on? Minä! Saatana! No minä! Sinne! Mulla otti saatana vähän ilmalentoa tos allenne. Nyt Babushka huutaa adminia. Kui? No kun joku käänsi se auto. No entäs sitten vittu? Jos se on niin helvetin tyhmä, et jättää sen lukittamaan. Lue chattia, se on ihan vitun kiukkunen. Gonna get banned, son. Son. Kuka sen pölli? No joku saatana... Se oli joku pampi, kun sillä oli haalarikkiä päällä. Förat du att veta han var inte med våra gruppen. Han var någon främmande. Okej. Okay. Vittu sin oli kartti perkele. Saatana tihän vieressä. Mitä kona uploaa vittu. Mä lähden ton pampin perään, mä teilan sen. Oli kartti. Ai jotain päin. Tero, mukavasti ajateltu. Onks? Pumpi scratchaa! Meniks sulla auto paskaksi? Mä korjusin se. Tää on vitun kallista ajaa vittu kartilla. Tero, mä katsoin, kun mä juoksin. Meidän pitäis alkaa pelaamaan tänne satana automodeja. Mitä? Niitä missä ajellaan vittu autoilla. Niitä mä... jotain vittu Carmageddon versiot. Siin on... Hyvä Tero, mä näen sut. Tapas se satana runtakulla. No niin, toi pankki. Aivan samaa. Te kotiudutte muiden mukana. Tässä on Strideri. Mä sain sen. Se meni muuten auto. Katotaan saaks... Joo. Tuo sen tuo Babushkan auto takaisin. Tuohan minä. Sano sille, että mä tuon sen auto. Mitä? Se yhtäkkiä meni... Se häärin. Aika nopeasti ees tos. Lykkäusdagen. Trekkerhaar hittattiin piilen. Tää on rikki. Mä en pysty kääntämään tätä. Mä peruutan sit saatana. Man försöker att köra den tillbaka. Tuuks mä Tero korjaan sen? Tuu vaan. Ei kun mä sain teippiä täältä. No prop, no worries mate. Täällä vähän ammutaan. Mä huomasin. Vittu kun mä en pysty ajaa suoraan. Mitä vittua? Mulla on teippiä mut mä en pysty korjaan tätä. Pitää olla kuljettaja. Mistäköhän ne ampu? Ei se vissi lukossa se auto vai onko? Ei tää lukossa. Joo, nyt mä pystyn korjata. Ootteks se siellä vielä? Joo, Babushka on tässä. Okei, okay, me nyskädy ventää på. Din bilen kommer dit. Turhaa sä puhut ruotsia, jos se puhuu englantia. Den som tuukittiin piilen var inte med oss. Täällä on joku safe zonekin. Et siis tää on tää vitu vendoripaikka. Mut mä joudun... Mulla oli se yks patruuna kun mä... Yeah, but it cost me like a one round... It cost me like a one round, so you owe me one bullet. But how can you open it?
I didn't open it because the fella that had it, he just jumped in when I shot him, so... I got it back for you! Can you lock and open? Onneksi nää hekot ei pidä yhtään ääntä. Mitä tahansa sanot? Mulla on ollut tulpat koko ajan päässä. No problem, mate, no problem. You finished, right? Yes, I am. Ei ihan pääse vittu vehikel kustomuksiin. Täällä on vissiin tää vendori. Sorry, what did you say? Tää on ajoneuvon vendori. Petteri Ilja. Let Sweden and the Finnish be friendly. Always, always my friend, always. Always ultra. Leak some tiilikare, some tiilikare. Kato, Petteri, mikä vittu siinä on taas. Missä? No vittu toi heko. Varottero, Erectus katto sun persettä äsken. No, mut se tykkää siitä, mut niin mä tykkään mäkin kyllä. Ei tää kusipää uskonut mua, kun mä kerroin, että se auto tulee takaisin. Oi vittu, tää saa... Ei uskonut vai? No... Mitä tää saa? Sehän vaikutti peräti hämmästyneeltä, kun sä ajoit, eikö vaan? Petteri, missä sä menet? Me ollaan täällä toisella. Sanoiko se jotakin vai? Ei. Se ei sanonut oikeastaan yhtään mitään. Mä kerroin, että, kerroin sille ruotsiksi, että mä, sun autos muuten tuodaan takaisin päin. Niin. Se ei sanonut siihen yhtään mitään. No, tää oli tämmönen niinku, miksi tää vois sanoa? Tämmönen ystävän palvelus. Mm-hmm. Sitä paitsi, se oli vähän niinku säkä. Tero, ei ai se on nyt joo. Mm-hmm. Mut se maksoi mulle kuitenkin niinku yhden patruuna. Vittu kallista. Yhden patruunan. Niin. Vittu kun se makso. Eli niinku... Se makso mulle yhden krediitin. Et se äijä sai ton auton takaisin. No... Ehkä se on se arvosta. Mä luulen että... Mut sit taas toisaalta Jussi antoi mulle aikaisemmin yhden krediitin, niin menköön nyt siihen. Mä luulen että se on hyötyä siihen.